No niin, terve taas kaikille. Niin kuin näette, se on Klapa täällä jälleen ja taas ollaan täällä peräkärrymodin kimpussa edelleen. Viime jaksosta nyt jää vähän hampaan kollon, koska tämä ei lähtenyt liikkeelle ollenkaan ja näin. Kaikki tietää loput, jos olette kahtonut videon. Meni vähän niinku hommat pieleen tuon suhteen, se niinku pukitti tämä ihan kunnolla. Välillä lähti lentoon, jonnekin hävisi vaan pistaa. Sitten ei lähtenyt liikkeelle tämä kärry ollenkaan ja näin. Niin nyt olisi tavoite saada tämä hökötys liikkeelle. Tääkin niinku porukka äppäli, että mulla oli tuo käkkäri päällä autossa, mutta se ei ollut oikeasti käkkäri päällä missään vaiheessa. Niittäin tsekkasin videon läpi eikä se missään kohtaa ollut se päällä ja nyt tässä aikaisemminkin ennen nauhoitusta kokkeli vielä tää homma, eli rupesin pelaamaan. Ja toinen, tuo ei ollut päällä, eli ajaminen tämä ei silti liikkunut tämä kärry minnekään, niin niin tässä nyt monissa ottaa häikkää. Tämä on niin pukinen varma, että se joko lähtee tai sitten ei lähde liikkeelle. Nyt toivottavasti että saadaan videolle tämä homma testattua niin kuin ihan kunnolla, miten tämä toimii silleen liikkeellä. Nyt nähdään, että se on kiinni. Se voi olla, että se on vähän huonosti kiinni nytte. Mutta testataan, miten käypi. Lähteekö kärry liikkeelle? Ja nyt nähdään, ei ole tämä päällä. Nyt se on päällä ja nyt se ei ole päällä. Niin kuin huomaatte, tämä ei minnekään liiku tästä nytte. Ei yhtään minnekään. Ja tämä nyt ei ole edelleenkään päällä. Joo. No, tehdään semmonen toinen testi nytte. Laitetaan tuo kärri ihan suoraan tähän auton linjaan ja kokeillaan sitten uudestaan, jos se on niin herkkä sitten, että se on niin tarkallaan. Niin tehdään tälleen. Liikuppa nyt. Tänne. Joo. Taas lähti tuo auto jonnekin niinku ihan minne sattuu, minnekä se lenti taas. Tuossa huomasta tämä modin laatu. Ja tämä pukisuus, eli on aika rikki tämä modi vieläkin. Jääpä muuten hyvältä rannut tuohon renkaista. Ihan kumikivillä tuoksuu tuosta läpi, no. Eikö ole vaan uudestaan testiä. Minä en luovuta ennen kuin mä saan tuon kärryn liikkeelle. Siellä nyt niinku porukalla meni tunteisiinkin kommenteissa, kun mä sanon tuota kärryä kärriksi, niin jollain pamahti ihan niinku herneen nennään siitä. No mikä siinä? Se on hyvä, että video herättää tunteita ihmisissä, niin niinhän se kuuluukin. Siinä on se video niinku onnistunut, kun se herättää kaikenlaisia tunteita. Hei, rauhoitu nyt. Rohva, nuin pois sieltä. Oho, sehän lähti lentoon. Nyt tehdään se homma, että lyymän tämän niinku ihan tähän suoraan linjaan kiinni. Toivon mukaan tämä toimii. Ja jos ei toimi, niin mulla tähän loppuun se pari muutakin testissä. Modia siis. Nyt lyhyvän tulleen suoraan se. Niin se on siinä. Connecti. Nyt se näyttäisi olevan oikein kiinni tässä. Oliko mulla sitten viime jakso, vaikka mä laitoin niinku liian huonosti sen kiinni, että se ei ollut kokonaan tuossa kiinni. Se lähti sitten lentoon välillä, sitten ei välillä lähtenyt liikkeelle ollenkaan. Nytte. Se näyttää siltä, että sen pitäisi toimia. Katsotaanpa. No nyt se toimii sitten, joo. Kyllä. Eli tuo oli niinku vissiinkin semmonen oma huolimattomuus mokaa tämä homma viime jaksossa ja nyt tähän alakuun. Eli se kärry pitää saa ihan tuohon kunnolla kiinni. Muuten se ei lähde liikkeelle ja se pukittaa nyt taivaan tuuliin. Nyt lyyvään tuonne jotta tavaraa ja lähdetään testaamaan sitä. Ja minä sanon tota edelleenkin kärriksi. Se on mulle peräkärri. Se on myös kärry, mutta sitä voi sanoa kärriksi. Jos ottaa niinku häirihteen se homma, niin minä sen voi mittää. Ei voi niinku muuta sanoa, että pienestä menee jollakin hermot. Hyvä, tuonne nyt pari koppaa kaliin ja sitten vaikka kun auton rengas tuonne ja sitten lähdetään noin isolittelille testaamaan, miten nuo kamat pysyy kyyvissä ja miten auto käyttäytyy tuon kanssa sitten. Niin, otetaan vaikka yksi rengas tuonne. Ja vaan tämmöstä testiä.
Mitäs vielä lyyvän kyyti? Ei passaa liikaa lyyvä, että se ei sitten hyydy tuonne tielle. Vaikka tuosta tuo. Nyt meillä on 4 tämmöistä testi-itemiä kyyvissä. Noin. Nyt lähdetään vetämään tämän kärryn kanssa ihan oikeesti nytte. Kärryn kärryt ja kärrin kärryt on nyt liikkeellä meillä täällä. Tuntuu muuten aika ouvolta tämä nyt tuolla perässä. Vähän tälle lakittaa peliikkiä, niin kuin huomaatte tuota oikeasta yläkulmasta. Tosi paljon vaikuttaa tuohon peliin moottori tämä touhu nytte. No, toivon mukaan nyt niin kuin tänne päin mennään, se vähän helpottaa tuo laki. Ja ei vaan lähetä minnekään taivaan tuuliin nytte. Se on aika törkeetä. Auto kulkee ja hyvin nytten. Vähän ehkä kiihtyy hitaammin. Se nyt ei haittaa hirveesti tää mennoo. Joo, hyvin tämä kaikki kulkee. Tässä laitetaan tämä kuvakulma. Miltä nyt en näy. Tai ai. Ja nyt tulee auto vastaan. Miten lähellä meni tosta. Oho, mennessä Opel-kuskille lähtee tuo auton keula niinku muihin matkoihin. Hyvin toimii kyllä. Vaikka vähän lakittaakin. Miksi mä nyt lensin? No niin, pysypä nyt siinä tiellä. No vaihtan nyt tämä kuvakulma takaisin, niin... Ja jää reka alle. Olipa muuten hyvä ajatus, että laitettiin takaisin tuossa. Muuten varmaan kuoltu. Aina ilman on meillä kyllä vyöt kiinni, että ei varmaan oiskaan kuoltu. Nyt kerätään taas vauhtia. Ja sitten vejetään tuo toinen kuvakulma käyttö. Ja tämä pukittaa nyt täällä tämä vesi, koska se liittyy siihen yhteen moddiin, mikä tuolla on päällä. Semmonen tulvamodi. Voin sen verran spoilata. Eli nousee vettä nyt Peräjärven kylälle. En niinku tiedä miten hyvä se modina on. Onko se mitään järkeä? Nyt aika hittasti kiihtyy auto. Kysymys kuuluu, onko meillä vielä kyyvissä nuo kaljet tuolla takana ja muut kamaat. Ei varmaan kattaja olla. Nyt tulee lätäisen liikenne, elää jäsen alle ainakaan. Nyt vaihdetaan kuvaa kuulumaan. Kyllä sillä kallia ainakin on kyyvissä vielä. Joo, kaikki on kyyvissä. Hyvä homma. Siitä iso plussa. Vaikka on kuinka paljon pomppu, niin kamat pysyy kyyvissä. Ai. Hyvin kyllä kärjä ainakin tuolla takana luissuu. Ui vettä. Ai. Ja nyt kuoltiin. Ei kuoltu, mutta auto kuoli tähän kyllä. Otetaanpa nyt niinku vahinkoja vähän. No nyt lenti tässä kamaat kyyvistä ja... Tää tippu tankki tänne jonnekin, eli matka päättyy tähän. Täällä on rengaskin. Toivon mukaan nyt tämä on se, mikä oli se kärrin kyyvissä. Tuolla on tankista lähtien kaikki, joo. No, saatiinpa nyt tämänkin liikkeelle, tämä peräkärryt oikein liikkeelle, niin... Porukka näkyy, miltä tämä näyttää, miten tämä toimii. On kyllä aika pukinen ajettaessa. Vääntää vähän vasta ja aiheuttaa aika paljon pelille lakia tuo. Muuten ihan jees, kamat pystyy mukavasti kyyvissä ja... Vähän nätin näköinen tämä on. Mutta niin en voi suositella tai missä nimessä, on sen verran pukinen vielä. Joo, nyt lähdetään sitten seuraavan modin pariin. Tai no, mennäänpä nyt lentämällä kahtomaan sitä tulvaa vaikka. Joku se nyt on täällä jossain semmonen tulva. Täällä on kaatopaikka, täällä ei ainakaan mittaa tulvaa. Muistin mukaan se piti ottaa täältä tehdä. Tämä niinku piti tälleen tehdä, että se ei niinku pukita. Se kyllä pukittaa silti. Tämä laittaa päälle, tulva häviää niinku huomaatte, ei oo enää mittaa täällä. Lyyvään tämän päälle, tai niinku pois päältä, niin tänne nousee tämä tulva. Eli kun täällä nyt niin kuin näette, täällä ihan pellolla on nyt vettä. Entäs muuten missä meidän vene on? Mökkisaari on aika pahasti haukunut vettä nyt. Joo, täällä on niin kuin meidän sauna veen peitossa. Mennäänpä tän sisälle kahtomaan. Joo, täällä on vettä sisällä.
Tänne voisi vaikka hukkuakin ja... Entäs täällä saunassa? No täälläkin on vettä. Melkein puolilleen. Voiko nyt niinku tästä ottaa vettä itsellensä? Ei voi. Eli tämä on nyt tämmönen taas tämmönen... kosmeettinen vaan. Ei vaikuta mitenkään pelliin. Eli täällä ei varmaan voisi... Voiko tällä venneellä ajaa tämän päällä? Ei varmaankaan. Täällä niinku autollekin tämä läpi varmaan voi mennä sitten. No, nyt mennään katsomaan sitä venettä. Nyt niinku ihan mielenkiintoista testattaa, miten se toimii tällä V-alle, jos täällä jossain on se vene. Joo, tuossa jossain. Mennään tänne V-alle. Siinä on meidän vene. Se on muuten V-alla, hyvä. Nyt otetaan tämä lentomodi pois ja... Mennään tonne... Venneisiin. Joo, täällä V-allakin voi kävellä. Se on hyvä. Ai, ja nyt ollaan täällä... V-alla, venneessä. Sukellusvene on nytten muuten. Siitä käynti ja pakki päälle. Joo, vene liikkuu täällä. Ai jai, tämä on muuten aika jännä juttu nytte. Tuonne ei voi ajaa todellakaan. Vene ottaa kiinni tuohon. No, te saatte vähän matkaa ajeta jonnekin päin. Joo, täällä mennään ihan V-alle. Niinku huomaatte. Nyt niinku tuosta normaali veinpinnasta tulee no jäljet tuohon päälle. Niin ollaan semmonen 2 metriä V-alla nytten. Ja oikeesti ollaan sen veen päällä. Mutta niinku tämä modivat niinku hämmää. Jaastanut lentävää käsi. Tämä on muuta aika mahtava. Lentävää käsi. Nyt kysymys kuuluu, missä meidän vene on. Pitäis löytää tää jostain. Mä nimittäin sitä kojaan täällä ajaan jossain. Nyt te, tuolla menne. ei taas tätä. Nyt ollaan ihan hukassa tämän pelin suhteen. Missä mä edes oon? Niinku mä siinä drive modessa nyt oon. Ja lähin lentoon tämä peli taas niinku menee ihan sekaisin tälleen. Ei oo mitään käryä. Minne pätsät vois lentää, ei voi enteristä lähteä pois. No, poltetaan röökiä sitten. Nui. Ja käsikin tuolla ilmassa liikkuu ton venneen mukaan, kun se valluu tuolla jossain. Tämmönen. Ihan niinku... Ihan jees modi, jos haluaa vaikka haastetta peli, että... Leikki, että tuo vesi on niinku oikeeta. Ja pelaa sen mukaan, mutta niinku muuten, et sä et oikeastaan mitään järkeä oo. Ihan mukava tämmönen testi. Tuolla se vene tuolla V-alla näkyy. Ei, käsi menepä sinne päin nyt. Ihan mahdoton sinne päin, kun mä painan eteenpäin lentonappeissa vene menee saman tien niin eteenpäin. Ja meidän kuvakulma sen mukana heiluu tässä, niin... No. Nyt tehdään sille, että mennään viimeisen modin pariin ja... Jahas. Peli pukaa sitten kunnolla taas. Ei voi tehdä mitään täällä. No, pitää käydä sitä peliä uudestaan, niin nähdään viimeisen modin merkeissä aivan tuota pikaa. Joo, nyt ollaan tässä kylällä ja testissä on niinku viimeinen modi. Arvatkaa mikä tämä on. Tämä on se modi. Moniko arvaa mikä soiti on kyseessä, ei oo kitara. Eikä oo rummut, kai ja trumpetti. Ei oo passo, vaan tämä on nokkahuilu. Moniko arvas. Varmaan aika moni, koska tämä on aika yleinen soitin. Ainakin minun aika ala-asteella piti tämmöstä soittaa. Kaikki piti opetella soittamaan tämmöstä. Se on ihan perseestä kyllä. No, nyt testataan. Tätä niinku voi vissiin oikeesti soittaa. Eli tämä ottaa kätteen, sitten painaa F-näppäintä. Mulla se on J-näköjään ja... Joo. Ukkonoa. En osaa sitä aika soittaa. Mä en osaa mittauksessa soittaa millään soittimella. En osaa suutani soittaa vaan. Sitäkin tosi huonosti. Tämä on niinku tosi hyvä modi ja vissinkin suomalaisen tekemä vielä. Jos ei ihan väärässä ollut. Hei Teema. Taiko kalja ilmaiseksi, jos soitan sulle vaikka tuon kuolemanlaulun, niin... Tulisiko ilmanen kalja? Jahas, ei anna Teemo ilmaista kaljaa. No soitetaan silti. Oi. Ei tule oikein kuule mitään. Mennäänpä ulos. Hei,
Tehänpä tälleen muuten. Pidetään niinku kahdelle amikselle tässä soittoshow, eli tästä lähtee. Orkesteri valmiina, no niin, lähtee. Miltä kuulostaa, mitä kuulostaa, pojat? Näin, tää kohta lähtee soolo. Olkee valmiina. Nyt lähtee soolo. Hui, vajettiin soolo. Nyt varmaan joku kirjoittaa kommentti, että soita paranoidin, mutta kun en osaa soittaa ja... En osaa soittaa mitään muutakaan. Joskus silloin ala-asteella ehkä osasin jonkun kappaleen soittaa, kun piti opetella jotain. Ykkös, kakkos, eikö kolmos luokalla, kun se oli silloin, niin piti opetella jotain, niin... Mutta niinku... En muista kyllä mitään niistä ajoista. No, tämä on kuitenkin tuttu soitin varmaan monelle. Ei varmaan niinku nykyaikana enää tämmöstä tarvii soittaa, mutta niinku... Ootte varmaan niinku jossain nähnyt tämmösen. Hyvin soipi, niinku tällä voi oikeesti soittaa oikeita biisekin, jos osaa vaan. Niinku... Ykkösestä johonkin seiskaan tai kassiin asti on ne nämpäpä, millä soitetaan. Sitten hiirellä painetaan tämä ääni, sitten painetaan tuota numerosta niinku... Se antaa tuu ääni sitten. Ja niinku jos annettu arvonsanna, niin tämä on niinku hyvä niille, ketkä tykkää soittaa oikeesti, niin... Mikä siinä? Itelle tämä ei nyt oikeastaan mikään järkevää ole kyllä, mutta... Hyvin tehty, toimii oikein, ei oo pukinen. Toimii niinku oikeassa elämässä periaatteessa. Eli tosi hyvä modi. Näin tämä soi ja... Nyt te ruvetaan lopettamaan tässä ihan pikkuhiljaa. Mennään vaikka Teemon puppi ottamaan tuossa pari kallijaa. Ja mietitään tulevaa, eli mitä teet tässä ensi jaksoon sitten? Laita vaan. Ideota niinku ei oo hirveesti nytten. Intoa kyllä olisi pelata peliä, mutta kun ei kehtä aina nahoittaa sitä sammaa. Se on aika puduttavaa touhua välillä ja... Tälleen. Tietysti niinku tekis mieli pitää tuo maratonin viikkokin, mutta ei jos tarpeeksi aiheita, missä tekis. No, jos päivitys tulee tässä... Milloin tullekaan, niin jos tulee hyvä päivitys, niin voi sitten harkita sitä maratoniviikon pitämistä. Jos vaan niin sinä riittää kontenttiviikoksi tai edes viides päiväksi, niin olisi aika mukava homma. Mitä sitä maratoniakin on pyydetty. Tämä on mukava ollut tehdä, kaksi kappetta ollaan tehty, niin... Tämä on varmaan sitten sinullekin viimeinen. Joo, tuossa. Kyllä. Haista huilu. Teemu, haistapa huilu. Joo. Eli niinku maratonia on tulossa, kun saadaan vaan tarpeeksi niinku sisältöä yhdelle viikolle. En kehtä ruveta nahoittamaan tai niinku tekemään maratonin viikko, se ei ole tarpeeksi aiheita. Se päättyy sitten kesken ja kaikki pettyy pahemman kerran ja... Sitten ärsyttää muutenkin, mutta joo. Tämmönen jakso tänään. Huomenna varmaan tulee jotain. Tuskin tulee summerkaaria, koska ruppee moditkin loppumaan. Vielä olisi muutama testissä, mutta... Haluan säästää niinku muillekin päiville, että en tee kaikkea yhteen putkeen, sitten ollaan viikkona ottamatta niin. Nyt mennään tälle vähän säästelleen, mutta videota tulee. Varmaan huomennakin joku GTA mahtaa tai joku Eurotrukki, en tiedä. Kiitos kaikille. Olkee kiltisti ja hei hei ja hou hou. 12 vuotta täytin. Isä poltti puisen veturin. Se saunapesän tuhkattiin.